pääsee lähelle. Siinä huokaisevan Valhoferin aikaa, mutta ei sen alle. Sitten Marko Bühel, Liechtenstein, 14 eilen Supergeessä. Erittäin vahva hänkin tässä alussa. Oli 7. jälkimmäisessä syöksyharjoituksessa ja 9. ensimmäisessä. Eli kyllä Bühelilta voidaan sijoittumista 10 parhaan joukkoon vähintään odottaa. Hän on aikaisemmin pikkasen kokenut vaikeuksia näissä kumpujen ylittämisessä. Siinäkin pieni horjahdus. Nyt löytää asennon. Yhtään huonon näköistä. Ja todella kova väliaika. Todella kova väliaika. Marko Bühel tulee nyt voimansa tunnossa. Hänhän ei ole urallaan voittanut yhtään syöksyosakilpailua yhden Super G:n kärkipaikalla hänet on nähty. Nyt jos vauhti säilyy loppuun asti, niin Bühel taistelee tämän kilpailun voitosta. Näin voidaan sanoa. Valhoferin pohja-aika on enemmän vaarassa kuin kertaakaan kilpailun kuluessa. Ja Bühel ehtii sen alle. 200 hän ehtii sen alle. 1.27.99. Marko Bühel, 34-vuotias Liechtensteinin konkarilaskija, siirtyy kilpailuun.